kun Jumala pysäytti minun viisaan lauluni ja minä rukoilin. Hän asetti sydämeeni nämä ihmeelliset sanat. Minä puhun tämän seuraavan koko olemuksestani, sillä minä en tiedä, mitä minä sanon, vaan Jumala käskee sanomaan kaiken. Kun maan päällä raivoavat maanjäristykset ja salamat ja ukkoset ja tulvat, ja on sakaaleja ja susia, ihmisiä teurastetaan ja tuhotaan, myös härkiä, karjaa ja aaseja ja vuohia ja lampaita, silloin viljelysmaat jäävät hedelmättömiksi, eikä satoa tule. Todella monet kansat myyvät vapaita ihmisiä orjuuteen ja temppeleitä ryöstetään. Näiden jälkeen ilmestyy 10. sukupolvi, kun maata järisyttävä salaman tuoja tulee särkemään epäjumalien kunnian ja järisyttämään 7 kukkulan kaupunkia. Suuri hyvinvointi menehtyy, se palaa suuren tulen liekillä. Taivaasta tulevat veriset ajat, kaiken maailman ihmiset tappavat hulluudessa toisiaan. Tuossa melskeessä Jumala lähettää nälänhätää ja ruttua ja ukkosmyrskyjä niille, jotka tuomitsevat ilman oikeutta. Ihmiset tulevat niin harvinaisiksi koko maailmassa, että jos ihmisen jalanjälki näkyy maassa, sitä ihmetellään. Silloin suuri Jumala, joka elää taivaassa, pelastaa vanhurskaat ja tulee olemaan syvä rauha ja ymmärrys. Ja hedelmällinen maa kantaa enemmän hedelmää, eikä sitä jaeta, eikä orjuuteta enää. Jokainen satama, jokainen kaupunki tulee olemaan ihmisille vapaa, niin kuin oli ennenkin, ja häpeällisyys menehtyy. Ja jälleen Jumala tekee suuren merkin, sillä tähti tulee loistamaan kruunun lailla ja säteilee taivaan kirkkautta monien päivien ajan. Silloin hän osoittaa taivaasta kruunun niille ihmisille, jotka taistelevat ahdistuksessa. Tulee olemaan suuri kilvoittelu siitä, kuka pääsee siihen taivaalliseen kaupunkiin. Se on tarkoitettu kaikille kansakunnille. Siellä on kuolemattomuuden kirkkaus. Silloin kaikki ihmiset kilvoittelevat noista kuolemattomista palkinnoista, ylhäisimmästä voitosta. Sillä siellä ei kukaan voi ostaa kruunua hopealla, sillä siellä Kristus antaa todelliset palkinnot näille ja kruunut arvollisille. Todistuksen tähden kuolleille hän antaa kuolemattoman aarteen, niille, jotka kilvoittelevat kuolemaan asti. Hän antaa katoamattoman palkinnon aarrekammioistaan niille, jotka vaelsivat hyvin, ja kaikille ihmisille, jotka toteuttavat oikeutta, ja kaukaisille kansoille, jotka elävät vanhurskaasti ja tunnustavat yhden Jumalan, jotka rakastavat avioliittoa ja karttavat aviorikosta. Hän antaa kallisarvoisia lahjoja ja iankaikkisen toivon myös näille. Sillä jokainen kuolevaisten sielu on Jumalan kallis lahja, eikä ihmisellä ole lupa saastuttaa sitä millään murheella. Älä hanki voittoa vääryydellä, vaan elä laillisista asioista. Tyydy siihen, mitä sinulla on, ja pidättäydy siitä, mikä kuuluu toisille. Älä kerro valheita, vaan varjele kaikkea totuutta. Kunnioita ensin Jumalaa, sitten vanhempiasi. Jaa kaikki oikeudella, äläkä tee väärää tuomiota. Älä kohtele köyhää vääryydellä, älä ole puolueellinen tuomitessasi. Jos tuomitset pahasti, Jumala tuomitsee sinut myöhemmin. Vältä väärää todistusta. Tuomitse oikein. Partioi sitä, mikä sinulle on uskottu. Varjele kaikessa rakkautta.
Mittaa oikealla mitalla ja siihen vielä lisää, sillä se on hyvää. Älä huijaa mitatessasi, vaan punnitse tasan. Älä vanno väärin välinpitämättömyydessäsi tai tahtoin. Jumala kauhistuu väärin vannojaa, mitä tahansa vannotaankin. Älä varasta siemeniä. Itselleen ottaja on kirottu. Anna työntekijälle palkkansa. Älä sorra köyhää. Vartioi puhettasi. Pidä salaisuus sydämessäsi. Älä tahdo vääryyttä, äläkä tue väärin tekijää. Anna köyhälle heti, äläkä käske tulemaan huomenna. Avun antaja tietää, että hän on lainaamassa Jumalalle. Armo pelastaa kuolemasta, kun tuomio tulee. Jumala ei halua uhria, vaan armoa uhrin sijaan. Sen tähden vaatettakaa alastomat, antakaa nälkäisille osa leivästänne. Ota koditon vastaan kotiisi ja johdata sokeaa. Sääli haaksi rikkoutuneita, sillä matkan teko on epävarmaa. Ojenna kätesi langenneille. Pelasta yksinäinen, kaikilla on yhteinen osa. Elämän pyörä. Epävarma menestys. Jos sinulla on menestystä, ojenna kätesi köyhille. Mitä Jumala on sinulle antanut? Anna niistä puutteessa olevalle. Jokainen elämä on samankaltaista, mutta loppu on erilainen. Kun näet köyhän, älä koskaan pilkkaa häntä sanoilla. Äläkä puhu pahaa, kärsivästä. Elämä arvioidaan kuolemassa, kun tuomiolle tullaan. Eroitellaan laittomuuden ja vanhurskauden tekijät. Älä vahingoita mieltäsi viinillä tai juo liikaa. Älä syö verta. Pidättäydy siitä, mikä on epäjumalille uhrattua. Vyöttäydy miekkaan. Älä tappaaksesi, vaan puolustautuaksesi. Käytä sitä lain ja vanhurskauden mukaan, sillä jos tapat vihollisen, saastutat oman kätesi. Pysy poissa naapurin alueelta, älä ylitä rajaa. On hyvä ottaa se, mikä laki suo, mutta vääryyden vastaanottaminen on pahaa. Älä vahingoita mitään maan hedelmää, kun se vielä kasvaa. Olkoon muukalaisella yhtäläinen kunnia asukkaiden keskuudessa, sillä me kaikki koemme monien koettelemusten maanpakoa. Eikä maassa ole ihmiselle turvapaikkaa. Älä toivo hyvinvointia, äläkä sitä rukoile, vaan rukoile tätä, että eläisit vähällä eikä olisi mitään vääryydellä. Rakkaus rahaan on kaiken pahuuden äiti. Kulta ja hopea ovat aina ihmisten petosta. Elämää tuhoava kulta, pahuuksien aikaansaaja, murskaa kaiken, suunniteltu ihmiskunnan murheeksi. Sinun tähtesi ovat taistelut, ryöstöt, murhat, lapsen vihamielisiä vanhemmilleen ja veljekset sukulaisilleen. Älä kätke sydämeesi ajatusta, vaikka tarkoitat toista. Älä vaihda mielipidettäsi kuin monijalkainen eläin, joka kalliolla kiipeilee. Ole kaikessa suora, puhu sitä, mikä tulee sielustasi. Se, joka tietoisesti tekee vääryyttä, on paha ihminen. En halua kertoa sen loppua, joka toimii pakon alla. Mutta olkoon jokaisen ihmisen neuvo selkeä. Älä kerskaa viisaudesta tai voimasta tai hyvinvoinnista. On olemassa yksi Jumala, joka on viisas, voimallinen ja rikas. Älä uuvuta sydäntäsi
tapahtuvilla pahuuksilla, sillä se, mitä on tapahtunut, sitä ei voi muuttaa tekemättömäksi. Älä ole äkkijyrkkä. Hallitse vihasi, sillä usein lyötyjä tarkoituksettomasti tekee murhan. Olkoon himosi normaali, ei suuria tai järjettömiä. Ylellisyys ei ole hyvä kuolevaisille. Suuri hyvinvointi tuo mukanaan hallitsemattomia himoja. Suuri hyvinvointi on ylpeyttä ja se kasvaa mielihyvyyttä, kasvattaa mielihyvyyttä. Kun suuttumus syttyy, muodostuu tuhon aalto. Kiukku on taipumus, mutta viha on liikaa. Hurskaan kiivaus on ylhäistä, mutta pahan kiivaus on pahaa. Pahan tekijän uhkarohkeus johtaa tuhoon, mutta hyvän tekijän uhkarohkeus johtaa kirkkauteen. Hyveellisyyden laupeutta kunnioitetaan, mutta epäjumalan rakkaus kasvattaa häpiää. Liian yksinkertaista kutsutaan tyhmäksi. Syö, juo ja keskustele kohtuudella. Kohtuus on parasta. Äärimmäisyys on murheellista. Harjoittele kärsivällisyyttä. Pidättäydy alhaisista teoista. Älä seuraa pahaa, vaan jätä kosto oikeudelle. Sillä taipumisesta on hyötyä, mutta riita synnyttää riitaa. Älä luota ennen kuin näet varman lopun. Tämä on se kilvoittelu. Nämä ovat ne palkinnot. Tämä on se elämän portti ja iankaikkisuuden sisäänpääsy, jonka taivaallinen Jumala osoitti voittopalkinnoksi vanhurskaille. Mutta kun he saavat tämän kruunun, he pääsevät kirkkauteen. Mutta kun tämä merkki ilmestyy läpi koko maailman, lapsia syntyy harmailla hiuksilla, ihmisten murhetta, nälänhätää, ruttoa ja sotia, aikojen muutoksia, valitusvirsiä, monia kyyneleitä, voi, kuinka monet ihmisten lapset eri maissa ruokkivat vanhempiaan säälittävillä valitusvirsillä. Heidän lihansa puetaan säkkipukuihin ja heidät haudataan maahan. Kansojen äiti saastutettu verellä ja tomulla. Oitekurjat ja kauhistuttavat ihmisten sukupolven pahantekijät, lapsen murhaajat, jotka ette ymmärrä. Että jos naiset eivät synnytä ihmisten sadonkorjuun aikana, aika on tullut. Yhteen kokoontuminen on lähellä. Kun ilmestyy eksyttäjä profeettojen tilalla, he puhuvat maan päälle. Myös Belial tulee ja tekee monia ihmeitä ihmisille. Silloin tulee olemaan suuri sekaannus pyhien ja valittujen ja uskollisten ihmisten keskuudessa. Ja heitä ja hebrealaisia ryöstetään. Kauhea viha tulee heidän ylleen, kuin 10 heimosta koottu kansa tulee idästä etsimään tuota kansaa, jonka juuren Assyria tuhosi. Kansakunnat menehtyvät näiden jälkeen. Myöhemmin valitut uskolliset hebrealaiset tulevat hallitsemaan äärimmäisen mahtavia miehiä. Heille kaikki on alistettu samalla tavalla kuin muinaisina aikoina, sillä valta ei koskaan katoa. Korkein Jumala, joka valvoo kaikkea, elää taivaassa, levittää unen ihmiskunnan ylle, suljettuaan heidän silmänsä. Oi siunatut palvelijat, kun Herra tulee, kuinka monta teistä hän löytää hereillä, sillä he ovat kaikki pysyneet hereillä, kaiken aikaa odottaen unisilla silmillä, sillä Herra tulee aamun koitossa tai illalla tai keskipäivällä. Hän tulee varmasti, sen minä sanon.
tulee tapahtumaan tulevaisuuden sukupolville, kun tähti taivas ja kaikki tähdet näkyvät keskipäivällä niiden kahden valonlähteen kanssa, kun aika kiiruhtaa eteenpäin. Silloin se tispeläinen, joka ajaa taivaallisia sotavaunuja täydellä vauhdilla taivaasta, tulee maan päälle ja näyttää 3 merkkiä kaikelle maailmalle samaan aikaan, kun elämä menehtyy. Voi niitä monia, jotka havaitaan raskaana oleviksi tuona päivänä, niitä monia imettäväisiä, niitä monia, jotka ikään kuin elävät aallonharjalla. Voi niitä monia, jotka tulevat tuona päivänä näkemään, tuon päivän näkemään. Sillä synkkä usva tulee peittämään rajattoman maailman idästä ja lännestä ja etelästä ja pohjoisesta. Ja silloin suuri tulisen liekin virta tulee virtaamaan taivaasta. Ja se tulee kuluttamaan jokaisen paikan, maan ja suuren meren ja välkkyvän meren, järvet ja joet, lähteet ja tuonelan, jonka paikkaa ei ole kerrottu tarkemmin, ja taivaan varastot, mutta ne taivaalliset valonlähteet törmäävät toisiinsa aiheuttaen täyden hävityksen. Kaikki tähdet putoavat taivaalta mereen, kaikki ihmissielut kiristelevät hampaitaan, kun he palavat virrassa ja tulikivisessä ja tulisen tasangon liekeissä. Ja silloin kaikki maan peruspilarit jätetään turvattomiksi, ilma, maa, meri, valo, taivas, päivät, yöt. Linnut eivät enää lennä ilmassa, ei kukaan enää ui meressä, ei lastattu laiva enää matkaa aalloilla. Ei härkiä enää ohjata kyntämään maaperää, ei puitten ääntä enää kuulu tuulessa. Yhdessä hetkessä kaikki sulaa yhteen ja hajoaa ilmaan. Silloin iankaikkinen Jumala, katoamattomat enkelit, Mikael, Gabriel, Rafael ja Uriel, jotka tietävät, mitä pahuuksia jokainen on ennen tehnyt, he tulevat johtamaan kaikki ihmissielut tuosta pimeydestä tuomiolle, suuren iankaikkisen Jumalan voiton juhlaan. Yksi ainoa on iankaikkinen, maailman hallitsija, hän itse, joka tulee olemaan kuolevaisten tuomari. Sinä päivänä taivaasta annetaan sielut ja henki ja ääni kuolleelle ja annetaan luut, jotka on kiinnitetty toisiinsa jänteille ja lihalla ja kudoksilla ja annetaan verisuonet ja iho lihan ympärille. Ja ne entiset hiukset, ihmisruumiit, jotka on tehty taivaallisella tavalla ja jotka hengittävät ja liikkuvat, nostatetaan yhtenä päivänä. Sen jälkeen suuri enkeli Uriel tulee särkemään ne suuret salvat, jotka ovat valmistettu sulamattomasta ja särkymättömästä teräksestä tuonelan portit. Hän avaa ne avoimiksi ja johdattaa kaikki tuomiolle. Erityisesti nuo muinaiset jättiläiset, jotka vedenpaisumus tuhosi. Myös ne, jotka meren aalto tuhosi merellä. Ja ne kaikki, jotka villipedot ja käärmeet ja linnut tuhosivat. Kaikki nämä hän tulee kutsumaan mukaan. Myös ne, jotka tulen liekki tuhosi, myös heidät kootaan ja asetetaan Jumalan tuomiolle. Kun sotajoukkojen Herra, joka ärjyy korkealta, hajoittaa kohtalon ja nostaa kuolleet, ja istuu taivaalliselle valtaistuimelleen ja vahvistaa suuren perustuksen, Kristuksen, itsessään katoamattoman, hän tulee kunniassa, pilvessä, kohti sitä katoamatonta, virheettömien enkelien kanssa. Hän tulee istumaan sen suuren oikealla puolella, tuomiten hurskaiden ja väärintekijöiden teitä. Mooses, korkeimman
suuri ystävä tulee myös lihaan puetettuna. Sinne tulee myös suuri Abraham itse, Iisak ja Jaakob, Joosua, Daniel ja Elia, Habakuk ja Joona ja ne, jotka hebrealaiset tappoivat. Hän tulee tuhoamaan kaikki hebrealaiset Jeremian jälkeen oikeudessa tuomitut, että he osoittavat vastaan ja hyvittäisivät sen. Että ottaisivat vastaan ja hyvittäisivät sen, mitä tekivät kuolevaisessa elämässään. Ja sen jälkeen kaikki tulee katoamaan liekehtivän virran ja tyydyttämättömän liekin kautta. Kaikki vanhurskaat pelastuvat, mutta väärintekijät tuhotaan ainaisiksi ajoiksi. Kaikki, jotka ennen tekivät pahaa tai murhia, ja kaikki, jotka olivat rikoskumppaneita, valehtelijoita ja varkaita ja huoneen hävittäjiä, loisia ja avion rikkojia, jotka vuodattavat pilkkaa, kauheita väkivaltaisia ja laittomia ihmisiä ja epäjumalan palvelijoita, niitä, jotka hylkäsivät suuren kuolemattoman Jumalan, ja heistä tuli pilkkaajia ja hurskaiden pilkkaajia, uskonsärkijöitä ja vanhurskauden murhaajia. Monet vanhimmat ja diakonit juovat ja häpeämättömyyden kautta tuomitsevat puolueellisesti. Toisia kohdellaan väärin, luotetaan petollisiin säädöksiin. Tuhoavimpia kuin leopardit tai sudet, kaikista pahimpia, ylimielisempiä, ovat koronkiskurit, jotka kasaavat korkoa koron päälle huoneisiinsa ja aiheuttavat vahinkoa orvoille ja leskille, tai orvoille ja leskille annetaan jotain, mitä lähtee heidän vääryydestään. Heistä tehdään pilkkalause, kun he saavat syödä tekojensa hedelmiä. Ja pahimpia ovat myös ne, jotka hylkäävät vanhempansa heidän vanhalla iällään, eivätkä hyvitä heille mitään, eivätkä vuorostaan tarjoa ravintoa vanhimmilleen. Monet eivät tottele vanhempiaan, tai puhuvat heille ilkeitä sanoja. Kielletään vannotut valat, ja palvelija kääntyy isänsä vastaan. Lihaa saastutetaan irstailuilla. Neitsyyden siteet avataan salaisten yhdyntöjen kautta. Se, mitä kohdussa kannetaan, tapetaan ja monet hylkäävät jälkeläisensä Jumalan lain vastaisesti. Nämä velhot ja velhuttaret, heidän lisäkseen tulevat olemaan katoamattoman taivaallisen Jumalan vihan kohde. Tuo heidät lähelle sitä perustusta, jonka ympärillä sammumaton ja palava tuli palaa. Kaikkia näitä sen kuolemattoman iankaikkisen Jumalan enkelit rankaisevat kauheasti tulisilla ruoskilla, ja heidät on sidottu tulisilla kahleilla ja särkymättömillä siteillä. Yön hiljaisuudessa heitä heitetään tuonelan monille kauheille pedoille. Siellä on mittaamaton pimeys. Mutta kun sydämet on saastutettu murheelliseksi niistä, monista rangaistuksista, joiden sydämet olivat pahat, silloin tulinen pyörä siitä suuresta virrasta laittaa heidät eteenpäin, koska he olivat huolissaan pahoista teoistaan. He tulevat valittamaan joka puolella omaa kohtaloaan, isät ja lapset, äidit ja imeväiset, ei kyyneleille tule loppua. Eikä heidän ääntään kuulla säälien, vaan ahdistuksessa he huutavat pimeydessä, tuonelan synkkyydessä, saastaisissa paikoissa. He saavat maksaa kolminkertaisesti tehtyistä pahuuksista suurella tulella. Hampaita kiristellään, voimat menevät hukkaan, ja jano ja väkivalta raivoaa. Kuolemaa kutsutaan ystäväksi. Ja se pakenee heitä.
ei enää kuolema tai yö anna heille lepoa. Usein he pyytävät Jumalalta, joka hallitsee korkeudessa turhaan ja näkyvästi. Hän kääntää kasvonsa pois heistä. Hän antoi 7 aikaa vääryyteen kulkeville ihmisille, että he katuisivat. Mitä tulee toisiin oikeudella ja hyvillä teoilla tuomittuihin ja hurskaisiin ja oikeamielisiin tekoihin? Enkelit kantavat heidät yli sen tulisen virran ja tuovat heidät valoon ja huolettomaan elämään. Siellä suuren Jumalan tie virtaa viiniä, hunajaa ja maitoa. Myös maa kuuluu kaikille yhteisesti. Sitä ei jaeta muureilla tai aidoilla. Se tuottaa hedelmää runsaasti, on yhtäläinen elämä ja hyvinvointi. Sillä silloin ei tule olemaan siellä köyhiä, ei rikasta, ei hallitsijaa, ei orjaa. Katso, kukaan ei ole suuri eikä pieni enää. Ei kuninkaita eikä johtajia. Kaikki ovat samalla tasolla. Ei kukaan enää sano, yö on tullut tai huomenna tai se oli eilen. Eikä päivästä huolehdita, eikä kevättä, eikä kesää, ei talvea, ei syksyä, ei avioliittoa, ei kuolemaa. Ei kaupankäyntiä, ei auringon laskua, ei auringon nousua, sillä hän tulee tekemään pitkän päivän. Näille vanhurskaille maailmankaikkeuden hallitsija tulee antamaan myös toisen asian. Kun he pyytävät Jumalaa pelastamaan ihmisiä tuosta raivoavasta tulesta, hän suo sen. Tämän hän tekee, sillä hän poimii heitä tuosta sammumattomasta tulesta, asettaa heitä muualle ja lähettää heitä oman kansansa tähden iankaikkiseen elämään. Voi minua kurjaa, mitä minusta tulee tuona päivänä, sillä minä olen syntinen. Pahat mielessä, kiireinen omien asioideni kanssa, enkä välitä avioliitosta enkä mistään, mutta katso, myös minun majassani, jossa rikkaatkin ovat, minä suljin ulkopuolelle ne, jotka olivat puutteessa. Ennen minä tein laittomia tekoja tietoisesti, mutta sinä vapahtaja, sinä pelasta minun ruoskijoiltani. Vaikka olenkin tehnyt häpeämättömiä tekoja, rukoilen sinua, anna minulle vähän lepoa. Sinä pyhä mannan antaja, valtakunnan suuri kuningas.